2-2, 1-07, kolmatta erää jäljellä, 2-2 tilanne, aloitus IFK hyökkäysalueelta. Kolmatta maalia on haettu tässä. Pääosissa näkemään paina aloitukseen palolla Turunen laidoilla. Aika kutkuttavaa on. Ja sitten on tärkeä aloitus, joka tulee Ovityylle, Ovityy lataa. Yes! Se on maalissa! Se on siellä! Ovityy! 3-2 ja vain minuutti peliaikaa jäljellä! Go IFK! Go! Oma maali muuten. Joo. TPS oma maali. Eihän se minua haittaa. Kyllä TPS on oma maali lopulta. Huhu! 3-2. Joten näin Ovityy IFK:lle 3-2. Ja samaan aikaan TPS aika lisää. Tulipa dramaattinen ratkaisu tälle ottelulle. Peliaikaa noin minuutti, saatiin kolmas maali. Jos se oli ratkaisu, niin ratkaisu nähdään 7. pelissä. Mutta vielähän se ei ole kirkossa kuulutettu, nimittäin 1-0-4 on jäljellä kohdalla tärää. 1-0-4. Maalivahdin pois. Mutta missä vaiheessa se saa sen otettua, se on sitä toinen juttu. Tällä hetkellä Juvan Ovityy, Ranskan maajoukkue. Tästä ne meni ihan pimeäksi. Ovityy, joka viime kovaa pelasi. Nyt näkyy taas. Aloitus keskiympyrästä IFK maalin jälkeen luonnollisesti. Reilu minuutti peliaikaa. Tämä menee kyllä kiimaiseksi nyt. Ja nyt sitten katsotaan, miten IFK kestää tuon TPS-rynnistyksen, joka tarkoittaa sitä, että jossakin vaiheessa otetaan 6. kentälaan jäälle. Nyt siellä vaan kitutetaan sen aloituksen kanssa. 1-0-3 on peliaikaa. Ja sitten kiekko tulee Muutinille ja Muutti painaa päätyyn. Ja tämä on tietysti TPS:n alueelle mennään. 55 sekuntia. Sinne vaan, painakaa nyt sinne päätyy vaan. Aikaa pois kellosta. Tämä menee dramaattiseksi. Oi vittu. Nyt on TPS:llä. Oi, oi, mikä paikka Tepsillä, mutta siitä selvitti. Ja näin roikkukiekko päätyyn. Olipa valtava. Siinä oli kyllä Tepsillä melkoinen paikka tasoittaa. Mutta ei, onneksi. Joo, siinä oli maali tyhjänä, mutta Pärssisellä oli siinä. Mutta Talberi sai siinä häirittyä ehkä vähän. Joukkuekaappeli näyttää siitä, että millä tavalla tuossa roikku toimii. Tässä tämä on TPS:n hurja tilanne ja vielä kerran toisesta kulmasta, jossa Pärssille tarjoutuu. Kyllä tämä on kiihkeetä. Ennen kuin Pärssille pääsee pyykäisemään kiekkoa rippuun. 21 sekuntia. Liis, kestäkää nyt. 21 sekuntia. Halutaan Game 7. Siellä ollaan nyt sitten, TPS painaa peliä sinne vielä, oi! Ei ole maalissa! Jee! Kyllä! Go!
ja Game 7! Game 7! Perkele, huomenna lähdetään Turkuun, pojat! Turku C! Uhuhu. Huomenna Turku C! Game 7, Game 7! Oli se tiukkaa ja jännää. Huomenna Game 7! Katsotaan, miten käy.